Pikkupeliä siihen. Näin se on. Eli radalla 1 polku, Uusitalo ohjastaa Tonni Viiskan ja Kukus kontissa 22 tuommoista Kukuksen SPR Blackia. Radalla 2 Martin Kuusimäki, Toyota Carina, Elixin pääte ja Dynamicsin D20 suppari. Ollaanko Volvossa valmiina? Ollaan valmiina. Nouseeko peukku? No niin, peukku nousee siellä. Entäs siellä toisessa autossa ollaan valmiina? Nyt ei muuta kuin sormet liipasimille, nimittäin mittarit lähtee käyntiin tosta noin. Kumpikin auto otti kunnon startin. Huimaa lukua Uusitalo heittää edelleen, mutta niin on kyllä Uusimäelläkin kova taka-ajo päällä. Noin, se oli siinä. 143,61 Tonni 500 aloittelijassa sedanissa Uusitalo menee jatkoon. Pannaan Artolle kunnon uploadit, siinä on nimittäin sedanissa kerta kaikkiaan luku kohdallaan. Korpelan puoli vielä valmistautuu. Sielläkin ollaan valmiina, kumpikin mittari valmiina. Ei muuta kuin lähdetäänkö jännittämään, siitä lähtee mittari käyntiin. Yhtään ei jätetä